Ranskassa tapahtui. Siellä tota noin, niin sytty tuleen datacenteri, eli tämmöinen palvelikeskus. Ja tota, se on nyt sitten vienyt niiden asiakkailta huomattavasti dataa. Eli tota, he, jotka on sinne tallentaneet omat, omat juttuunsa ja tota, jolla ei ole sitten olemassa semmoista asiaan kuuluvaa. Äh, varmuuskopiointia niin tota, on nyt sitten kärsineet tästä huomattavasti. Eli, eli tota, noin niin, oliko se nyt OVH Cloudin palvelin tai rakennus on ollut ilmiliäkeissä. Ja sieltä on nyt sit paljon rautaa tuhoutunut. Mitä mä oon noita videoita nyt katsonut sieltä paikan päältä, kun se rakennus on tulessa ja sit kuunnellut tota noin niin yhtiöjohtajia ja, ja näin poispäin, niin tota aika hurjaa jälkeen se tekee ja on aika kummallista, että tällaiselle globaalille palvelin äh, tai tota datakeskusyhtiölle niin ei ole tämmöinen niin kuin datakeskusten välinen varmuuskopiointi ollut käytössä ainakaan tässä, tässä, palvelin yksikössä, mikä nyt sitten kärähti. Voisi kuvitella, että heillä olisi jonkun näköinen tämmöinen peilausjärjestelmä olemassa, kuten esimerkiksi Googlella on. Tämä OVH on kuitenkin melko suuri. No, sanotaan nyt näihin Amazoneihin ja ja Googleen verrattuna niin pieni. Sillä oli kai 33 palvelin salia ympäri maailmaa tai datakeskusta erilaisilla tekniikoilla varustettuna. Ja tota, ne sanoivat, että tämä mikä nyt Ranskassa sitten sytty palamaan, niin oli niin sanottua vanhentunutta tekniikkaa. Eli ne tarkoitti sillä sitä, että se rakennus itsessään on ollut niin kuin Niinku, että se ei ole niinku, ihan niin hyvin suunniteltu ja suojattu kuin mukamas nämä muut, varsinkin uudemmat. Mutta tota, mitä mä oon katsellut tota, noita videoita, niin se näyttää, että se on semmoinen rautapeltikasa. Näyttää ikään kuin noissa kontteja, joita on nostettu sitten niin kuin jonkun verran päällekkäin siihen, mutta ilmeisesti tästä ei ole kuitenkaan kyse, että siinä on muuta vaan suojausta ollut ja ulkonäöllistä tällaista juttua haettu enemmänkin, mutta tota, se mikä on niin outoa, niin se oli, se sytty niin se palo ihan täysin, se palo täy, niin kuin läpi, että kävi niin kuin ihan, ihan sieltä sisältä ulos asti seinien läpi, niin se on jotenkin käsittämätöntä, että Miten se suunnittelu voi olla niin huonoa. Et jos, jos ajatellaan, että et niinku minkälaista tekniikkaa se rakennus tulee sit ikinä sisältämäänkään, niin tota, sen mukaan sen mun mielestä pitäisi osata sit kyllä niinku suunnitella, ettei se ihan tuolla tavalla vaan niinku pääse että et Siellä pitäisi olla tilat kaikki suljettuja sillä tavalla, että tuli ei esimerkiksi pääse eteenpäin ja se pystyy sammuttamaan ja näin poispäin. Mut ne mitä nyt on johtajat sieltä kertoneet, niin se on syttynyt UPS-järjestelmästä numero seitsemän. Eli tota, seitsemän ja kahdeksan paloi. Et ne oli niin kuin ilmeisesti ne, mistä se on lähtöisin. Ja ne sanoi, että siellä on käyty, oliko se nyt, että tiistai-iltana siellä on käyty Tota noin, niin, korjaamassa jotain tai päivittämässä niitä upseja, varsinkin UPS 7 että sinne on viety uutta laitteistoa ja vanhaa on viety pois, ja sitten tota noin, niin, kun järjestelmät käynnistettiin siellä uudelleen, niin kaikki näytti toimivan ihan ok, paitsi että se lopputulos oli se, että seuraavana aamuna niin talo oli tulessa. Et tota, joo, mut silti on ihan jotenkin uskomatonta tämä, että se koko talo pääsi syttymään siitä. Et okei, joo, että nämä UPS-järjestelmät, mitä tommosessa, tommosessa, datakeskuksessa on, niin ne ei ole ihan pieniä, että ne on niin on huoneen, ellei koko kerroksen kokoisia. Ja tota, ää, jos sellainen syttyy, niin kyllä siitä pahaa jälkeä tulee. On sitten siellä minkälaiset sprinklerit tahansa tai suojat ja näin. Tota. Mutta joka tapauksessa se on jotenkin vaikutti niin järkyttävältä se, että se palo oli niin, niin voimakas. Et tota. Miten se on niinku päässyt syttymään? Ne sanoi, että heillä on siellä muutama sata erillistä kameraa olemassa. Et tota noin, niin jos sen datan niistä kameroista, se on tallentunut ilmeisesti jonnekin muualle kuin siihen, siihen rakennukseen, niin tota, mikä on aika ironista, niin, niin tota, sieltä saisivat sitten ehkä enemmänkin selville, että mistä on kyse ja mitä on sitten on niin kuin lopulta tapahtunut. Ja tietenkin se kiinnostaa niin kuin se, että mitä siellä UPS 7 huoneistossa on tapahtunut. Että missä se on ollut se varavirta yksikkö sitten ja miten se on levinnyt kasi, että miten lähekkäin ne on, vai onko ne ollut niin kuin, että on kerros UPS 7 ja UPS 8, että sitäkään ei kerrottu sitä, että miten, miten se on niin kuin se rakennettu, että pohjapiirusta me ei ole nähty tai sitä suunnitelmaa. Ja se varmaan, ne, mä uskon, että ne tulee nämä kaikki kyllä julkaisemaan ihan sen takia vaan, että tota, asiakkaat pysyisivät, niin ne haluaisivat olla mahdollisimman läpinäkyviä. Ainakin se olisi järkevin strategia tässä vaiheessa, että ollaan, ollaan mahdollisimman avonaisia siinä, että kerrotaan sit rehellisesti, mitä on tapahtunut, koska se olisi mitta siitä, että nykyiset asiakkaat voi vielä luottaa siihen, että OVH, pystyisi vielä asiakas, pitämään. että tota, yksi peli, mikä Rust, joku Rust, mä en pelaa niitä, mä en tiedä, mutta tota, se sanoi että se on menettänyt niin tämmöistä multiplayer ää, servereistä niin kaiken datan. Eli tota, mä en tiedä, mitä dataa niin sellaiset, sellaiset, serverit yllä niin pitää. Et tota, se on vähän tyhmää, että jos se on suunniteltu myös silleen, että multiplayeripalvelimet palvelimet ei keskustele toistensa kanssa, miten se edes voi toimia sitten. Vai onko se silleen ollut, että jos ne vaan pelaajat, jotka ottaa siihen yhteen serveriin, niin ne pelaa siellä sitten keskenään vaan ja sitten niiden rankit on hävinnyt vai miten, miten se voi olla niin? Ei mä usko, mutta ne sanoo, että, että tota no, niin se peli on menettänyt dataa, mutta ei mitään lähdekoodia tai mitään sellaista, että niinku pelin kehittäminen jatkuu ja näin. mut niinku, okei. Okay. Mut on tosi outoa tosiaan, kun nyt on jotkut asiakkaat, jotka on tähän niinku, joihin tämä on vaikuttanut, kun on kertoneet, että siitä esimerkiksi sähköposti ei toimi tai sähköpostit on hävinneet. Ja tota noin, niin siis Miten se, okei, okay, kyllä mä ymmärrän jollakin tavalla sen, että sä hankit tämmöisen niin kuin pilvipalvelun, jossa sä pidät sun dataa, mutta siis kyllä sulla pitäisi olla se käsitys, että ei se pilvipalvelin ole niin kuin, se on kuitenkin joku paikka, mihin sun data menee, ei se vaan mene johonkin tuolla olemaan vaan kyllä sun pitää osata ymmärtää huolehtia siitä, varsinkin jos sulla on jotain tärkeää. Niin sä huolehdit aina siitä varmuuskopioinnista. Sitä on niin kuin maailman yksinkertaisen asia. Se, että sä laitat cloudiin kaiken, pilveen kaiken, niin se ei tarkoita missään nimessä sitä, että se sun data olisi siellä ikuisesti turvassa. Et tota, se voi olla näillä Googlen ja sitten Amazonin kaltaisissa isoilla jäteillä, että tota, siellä kuitenkin se data on aika hyvin peilattu toisiinkin palvelimiin. Esimerkiksi jos otat yhteyttä toiseen, toiseen datakeskukseen, niin sulla saattaa olla sun data siellä, jos se riippuu totta kai sun sopimuksesta. Mutta tota noin, niin mulla on esimerkiksi silleen, niin, että Googlessa, niin mä tiedän sen, että mun datani ei häviä, jos muuta nyt häviää tältä palvelimelta, mihin mä yleensä otan yhteyden mä tiedän sen, että mä saan sen myöskin sitten jenkeistä haettua. Mut. <coughs> mä en maksa siitä mitään, mä oon vaan tehnyt sinne, mä oon laittanut ruksin sinne, että mulla on kaksi palvelinta periaatteessa. Niin, tota, tai siis yhteyttä, data, data periaatteessa, että mun data, se synkronoituu. Mun ei tarvitse tehdä mitään, mutta ne on niinku jo kummassakin paikassa. Ja tota, Amazonilla on mun mielestä kanssa tämä, että mitä mä aikanaan, aikanaan siellä seikkailen asetuksissa, niin sielläkin on tämmöinen, mutta tota, mä en ole siitä sitten varma, että onko mun datani siellä tota noin, niin synkkautuu muiden keskusten kanssa. Mutta siis se on aika jännä, että jos ei tämä OVH ole, ole tällaista niinku palvelua edes sitä antanut, tai jos on antanut, kun en tiedä, niin en mä lähde väittämään, mutta tota, Olisihan se parempi, että tämmöisten datakeskusten ää, tota noin niin, data liikkuisi keski, niin kuin niiden välillä. Tota, se on aika hurjaa sille, että missä näiden datakeskusten varmuuskopioinnit on sitten. Et tota, mihin tämä... Niin onko se, miten tuommoinen OVH voi ajatella sitä, että kyllähän täällä kaikki on ihan hyvin, että täällä on terapiittikaupalla asiakkaiden dataa, mutta, mutta tota, ei me mitään varmuuskopioida. Asiakkaat hoitaa, vaikka asiakkaat hoitaa sen oman datansa, mutta luulisi, että tällaisessa datakeskuksessa on aika paljon sellaista sisäistä dataa, joka pitäisi olla myös jossain muualla, jos joku ongelma sattuu ym. muuta, niin tota, mitä siis, <töntilainen> Miten, miten ihmeessä ne suunnittelee noita? On jännää kyllä, että tämmöistä pääsee sattumaan ja niinkin justiin, että se vaikuttaa asiakkaisiin sillä tavalla, että heidän sitä on lopullisesti hävinnyt. Mutta olisi nyt vaikka joku automaattinen varmuuskopiointi toiseen datakeskukseen vaikka, johonkin tiettyyn terapittimäärään saakka silleen, niin kuin, että ihan vaan, jos jotain sattuu, niin jotain ainakin voi saada ehkä takaisin. Että niin kuin... Joo, kyllähän se data, data, maksaa tietenkin, joo, mutta jos ajatellaan, että heillä on suuryrityksiä lähinnä ollut asiakkaani ja tällaisia niin kuin isompia yrityksiä lähinnä, niin tota, voisi kuvitella, että se ei ole niin siitä rahasta kiinni silloin, että semmoinen automaattinen recovery-systeemi voisi olla kyllä aika, aika paikallaan. Mutta mä en noista sinänsä enempää tiedä, niin en mä lähde sitä nyt sitten tuolla aiemmin miettimään, mutta kyllä se vähän vaikuttaa. Ja sitten mä laitan tuohon noin ja linkit noihin, mistä te näette noin, että miten se on palannut, ja sitten myös ton sairmanin itsensä tota noin, niin anteeksi pyynnön ja pienen selvityksen siitä, että mitä he tietää tällä hetkellä siitä, mut siis en mä tiedä jännää sille ajatella, että tota, tai ei se ole jännääkään, niin siis kyllähän mä tiedän, että tota se ei ole turvallista vaan luottaa siihen, että kun sulla on data pilvessä, niin se on säilyy siellä. ellei sä ole tehnyt jotain sopimusta erikseen tai huolehdi henkilökohtaisesti siitä, että sun yrityksen data on, on tota noin, myös sulla itselläsi jossain sitten. Totta kai kun ajatellaan, että isoja tietomassoja, niin et sä niitä rupeaa tietenkään niin sitten siellä sun paikallisilla palveluilla pitämään, mutta sulla pitäisi ehkä olla sitten kuitenkin se, se, varajärjestelmä ja se varasopimus siellä, jonka kanssa sä sitten synkkaat nämä järjestelmät, koska tota, ajatellaan nyt vaikka yrityksen sähköpostia, että luotatko todellakin sen vaan yhden palveluntarjoajan tota noin, niin, hoidettavaksi ja vielä tuommoisen vähän niin kuin, tommosen niin kuin, ns. pienemmän. Ei tämä nyt oo hirveän pieni. tää on aika suuri kuitenkin. Mutta tää tota noin, niin, et sä luotat vähän niin kun liian herkästi ison määrän tietoa, mikä on tärkeää. jos yrityksen sähköpostit katoaa, niin tota, mun mielestä se on aika arvokas lasti kadottaa. Et tota, mielenkiinnolla seurataan jo, että minkälaisiin, minkälaisiin tota noin, vastuisiin tämä yritys nyt yritetään saada sit sen takia, koska he ovat menettäneet asiakkaisen, asiakkaidensa dataa. Mutta toisaalta, jos ei sopimusta ole luotu, ja jos ei mistään varmuuskopioinnista, siis ei ole luotu mitään varmuuskopiointi ja peilaus ja muita, muita tota noin, sopimuksia, niin, niin voidaanko sitten vaan sanoa, että se on asiakkaan omaa tyhmyyttä, että ei ole huolehtinut tästä, tästä, tällaista niin kuin disaster recoverista. Tota, niin. Noitahan on vaihtoehtoja, mitä voisi aina tehdä, että kun sä luot, tuommoisen diilin, niin tota, sä voisit tehdä tavallaan semmoisen pienemmän NS, tuoreet muutokset synkronoinnin sitten johonkin toiseen ihan varmuuden vuoksi, mutta tietenkin joo, se on aina se rahakysymys. Ja... Niin, en tiedä, kertokaa mielipiteitä, että tämä on aika ikävää, että tällaista tänä päivänäkin vielä sattuu, mutta niin, semmoista se on. Täältä tähän.